Mä olen Pekka Myllymäki ja olen maakuntavaltuuston puheenjohtaja, mutta tänään kun olen kuunnellut näitä esityksiä täällä ja miettinyt, että ministeri aloittaa muutosjohtaja äänessä, niin ottaa huomioon tilanteen, että tämä sote- ja maakuntauudistus on kerrottu juuri edellisissä esityksissä, että se tulee jossain helmimaaliskuun taitteeksi vereksi ja lihaksi, jos on tullakseen, niin kyllä mä varmaan olen täällä 8000 asukkaan kunnan valtuutettu enemmän kuin se maakuntavaltuuston puheenjohtaja, joka edustaa sitä nykyistä järjestelmää. Maakuntavaltuustohan valitaan kuntavaalien jälkeen niin, että puolueiden piiritoimiston puolueiden toiminnanjohtajat valitsevat ja katsoo kunnallisesti koko Varsinais-Suomen läpi ja puolueiden kannatuksen mukaan jakaa ne paikat. Ja näin ollen sillä ei ole sitä suoraa kansanvaltaista elementtiä. Ja samalla jakoperiaatteella maakuntahallitus valitaan. No, kun Janina pyysi tähän näin, niin meillä oli aavistuksena, että tässä on sellainen hetki, että maakuntavaalit on ollut kiihkeimmillään. Ja oliko vielä peräti niin, että sä onnittelit, että kyllä sä varmaan sinne pääset. Et niin kun se esityksen alkuperäinen ajatus oli tällainen. Nykyinen maakuntahallitus ja valtuusto, sikäli kun mä havaitsen esimerkiksi viime eduskuntavaalien perusteella, kun sattumalta ne valitut ovat kuitenkin olleet vaaleissa käytössä, niin onhan siellä kohtuullisesti sitä äänipohjaa. Esimerkiksi maakuntahallituksen puheenjohtaja on Ilkka Kanerva. Mutta se on, tämänhetkinen järjestelmä on siis välillisen demokratian takana. Ja jos nyt olisi ne maakuntavaalit meneillään tai toteutuneet, ja olisi se uuden maakunnan maakuntavaltuuston puheenjohtaja, niin se tarkoittaisi, että se olisi sen vaalituloksen perusteella. Ettei tämä kahden eri maailman välimaastossa kulkeminen jää epäselväksi. Toinen on sitten tämä perinteinen, että oppilaat on siellä luokassa ja opettaja edessä. Tietoa ohjataan täältä käsin ja sitten otetaan vastaan. Niin tämä on varmuudella tilanne käyttäjäkokemuksena tässä päivän istuneena, että tiedollinen, asiallinen, faktinen, opetuksellinen valta on siellä. Ja mä olen se opetettava. Puhutaan rajapinnoista mun esityksen nimessä, jonka vaihdoin viime tingas yhdyspinnoiksi. Niin tämä, että kun puhutaan asiaa, niin ei tulla kuulemaan sitä ikään kuin lopullista Jumalan sanaa, vaan ollaan yhdessä liikkeellä. Ja tuossa aivan juuri ennen esitystä oivasi yhden asian vielä niin kuin tähän lähtötilanteeseen. Kun ajatellaan, että tässä on nyt tieto virtaamassa ja tilannekuvaus alkamassa, niin mulla on tähän saliin, jossa on isoja ja pientä organisaatiota, annettavana kyllä lobbauksen suhteen, joka on ollut tuossa 2000-luvun alussa mulla ammattina hetken aikaa, niin muutama vinkki. Mutta olen nöyrä teidän tietomäärä edessä ja sitten, että olette organisoituneet tämän hankkeen puitteissa mielestäni oikein. Jos täällä on kehuttu Parpoa, niin kyllä mä teidän hankevastaaviakin kehun, koska lobbauksen kannalta on tärkeää olla silloin liikkeellä, kun jossain kirjoitetaan pohjapaperia, joka muodostuu sitten lainsäädännöksi. Jos odottaa niin päin, että kirjoitetaan jotain ja saadaan valmiiksi, aloitetaan toteuttaa, ja sitten kerännytään, kun ei tehdä tämmöinen ollenkaan hyvin, niin silloin on lopattu ehkä lobbauksen organisoimin kannalta oikein, mutta se vaikuttavuusajankohta on auttamattomasti väärä. Ja te olette tänään vaikuttaneet valtiovarainministeri, ja mä mielestäni kuulin hänet antavan kaksi lupausta, kun vaalilupauksistakin on paljon puhuttu. Eli rahastahan tässä on kysymys. Mutta jos aloitetaan tätä esitystä, ja kun oikoluotin vielä tämä, että mitä aion esittää, niin mulle tuli ensimmäinen kysymys, että onko tuo aurinko nousemassa vai laskemassa, ja katsotaan, mihin päätöksen te omassa mielessänne pääsette. Kuntaliitto on sitä täällä tutkijankin kuvaamaan maailmanmurrosta. Tuli yleisökommentista. Mä ajattelin, että nyt alkaa mennä slaidi kerrallaan esitys. Et mikä meillä on muutoksessa? Jotkut teistä on varmasti katsoneet, mitä puhutaan Brexitistä. Monet teistä on varmasti, ja tänään, katsoneet, että mitä Trump on eilen tarjonnut, kun on hallinto kiinni. Meillä on merkittävä maailmankuva haltuunoton sekamelska menossa. Ja tavallaan se tiedon haltuotto ja tilannekuva haltuotto ja keskustelu, että kuinka nähdään, niin se on äärimmäisen tärkeää. Ja
nostan täältä muutaman. Nämä näkyy nyt kyllä yllättävän heikosti täällä näin. Mutta jos otetaan sellainen, että meillä on alueellinen erilaistuminen, siellä on syntyvyyttä meille, ikääntymistä, maahanmuuttoa, kaupungistumista. Nämä teemat jo tavallaan vähän ehdittiin käsitellä. Ja kun te tiedätte eri sosiaali- ja terveyspalvelujen osalta sanan siiloutuminen, että kun helposti me puhutaan vain yhdestä asiasta kerrallaan, niin voisi tietysti kysyä teille, että onko te koskaan funtsineet teidän palavereissa, että liittyykö sitten ilmastonmuutos teidän asioihin, tai yksilön turvallisuus ja kansakuntien turvallisuus. Miten asiat kytkeytyy, ja näitä joutuu niin kuin miettimään niin kuin sen päätöksenteon näkökulmasta. Parpohan käsitteli tätä äsken, mutta haluan kuvata tällä niin kuin Kuntaliiton esittelyllä sitä, että meillä on tulossa muutoksia. Otetaan tuo älykkään teknologian murros. En tiedä, oliko se kaikille tuttu, että kun otetaan sitä selkärangasta, kun on ollut iskiä monta kertaa peräkkäin röntgenkuva, niin robotti tutkii sen paremmin. No, mulle tuli mieleen, että jos siinä on yksi bitti virhe, että se robotti tekee systemaattista virhettä, eikä huomaa sitten silloin, kun mun kuva on otettu, että onko siellä näin. Mutta joka tapauksessa teknologia mahdollistaa, ja se on myös työpaikkakysymys sitten sen teknologian osalta. Mutta nyt sitä maakuntavaltuuston puheenjohtajan, eli ennemminkin Mynämään kuntapäättäjän näkökulmaa. Maakuntauudistus on siis toteutunut, sote-uudistus on toteutunut ja meille jää se kunta. Ja tässä on hyvin edelleen Kuntaliiton kalvo koottuna, että mitä siellä uudessa kunnassa tapahtuu. Veroäyri laskee 11,25, niin kuin kaikki muistaa. Se oli se 17 miljardin siirtymä. Kaiken kaikkiaan, että ne, jotka muistaa semmoisen korttipelin kuin Ventti, niin rahan määrässä on nopeasti, että mitä tässä tapahtuu, niin 21 miljardia pyöräytetään vähän eri tavalla. Toinen on sitten muistaa tämän puhujan ikä, ja se on se valtion budjetin loppusumma. Se on 53 miljardia. Tosin mun budjetti on henkilökohtaisesti mennyt vähän pidemmäksi. Mutta kunnan elinvoiman edistäminen, olette kuullut, paikallinen demokratian ja identiteetin edistäminen. Otan nyt jo yleisökommenteista kiinni. Täällä oli Turun läntisen puolen ikään kuin paikallisen identiteetin ja demokratian edistämistä. Ja ne on murroksessa. Täällä on tämä sama somehartaus menossa, mä katselen, niin osa on läsnä täällä katseella, enkä ollenkaan, katsokaa vaan jatkoa. Mutta onko paikallisen demokratian murros myös se somen takana? Eli joku kertoo just paraikaa, että täältä tuli se idea ja se menee paikalliseen päätöksentekoon. On vaikea tietää, mikä se on, mutta et siellä on iso juttu menossa. Sitten on tämä laajasti ottaen elinvoima, mutta se tulee myös maakunta. Me puhuttiin näistä liikenneverkoista. Mun käsitys sote- ja maakuntauudistuksen osalta, vaikkapa Turun seudun ulkopuolisten maaseutukuntien palvelupisteistä on, että niitä on vähemmän tulevaisuudessa. Jonka jälkeen liikennejärjestelmäsuunnittelu maakuntamallissa tulee ehdottoman tärkeäksi. Näinpä se menee. Tosin, jos sote-kiinteistö vastaavat henkilöt asettaa ehdoksi, että sote-kiinteistö on hiilijalanjäljeltä ja rakennusmateriaaliltaan kestävästi tuotettu, ennen kuin se rakennetaan, niin sitten saattaa tulla vähän erilaisia päätöksiä. Tai lämmitetäänkö sitä kivihiilellä tai pienoisydinvoimalalla. Että sieltä tulee monta sellaista päätöksentekosiiloa samaan asiaan, ettei vaan tehdä ensiksi sairaalat ja huushollit ja reitit valmiiksi, ja sitten sanotaan, että tämä on muuten ilmastonmuutoksen kannalta väärin rakennettu. Minkälainen on optimi, oikein kaupungistunut Varsinais-Suomi? Eilen ARAn juhlissa ministeri Tiilikainen sanoi, että se on sellainen kuin ihmiset haluaa, mutta sen täytyy syntyä kestävän talouden, kiertotalouden ja uusiutuvan energian ehdoilla. Ja kun pääsin kommentoimaan, että täällä on tehty yksi sairaalaremontti ja kerran purettu ja nyt sitä tehdään uudestaan, niin Kupittaan asemalta et pääse nousemaan liukuportailla TYKSin vastaanottoon. Ja kun maakunnasta oltiin Ruotsiin Uppsalaan tutustumassa, niin Ruotsissa nämä kaikki on funtsittu etukäteen. Siis sairaalaan ei pääse julkisella.
Mun on pakko kysyä nyt kädennostoäänestys, kuinka moni on ollut sitä taksikaaosta Tyksin pihamaalla seuraamassa viimeisen puolen vuoden aikana? Kiitos. Kuinka moni pitää lievänä ilmaisua, kun mä sanon, että se on taksikaos? Kuinka moni pitää sitä oikeaan osunena? Kenen mielestä se voisi olla vielä rajumpi ilmaisu? No niin, tämä on siis se näkemys, eli ei meillä ole nämä asiat ihan loppuun asti vielä hiottu, ja jos ajatellaan, että mikä paikkakunta saa ne palvelut, mikä voitti toisen, kuka hävisi, niin se on mennyttä maailmaa. Me tiedetään, että väestö vanhenee, palveluita on vähemmissä paikkaa, mutta maakunta on se alusta, eikö lähdettäisi suunnittelemaan systeemi, joka varmuudella toimii. Ja näin ollen niin ollaan täysin hyvinvoinnin ja terveyden, sosiaali- ja terveyspalvelun siilon ulkopuolella ja puhutaan liikennejärjestelystä. Mutta kun jokainen menee jotain reittiä pitkin sinne palveluun. Ja sitten sinne kuntaan jää osaamisen ja kulttuurin edistäminen. Mutta tämä on teille tutumpaa. Ja edelleen palaan tähän lähtötilanteeseen, niin kuin ajattelet, kuinka esitys kuuluu tehdä, vaikka me ei tiedetä, tuleeko sosiaali- ja terveydessä ja maakuntauudistusta. Se on siis toteutunut. Ja heti huhtikuun jälkeen, kun se Parpo on ruvennut palkkaamaan lisää henkilöstöä, niin siinä loppausnäkökulmassa, miten tämä porukka, joka on organisoitunut, mitä pohjapapereihin ja eri poliittisiin ryhmiin Varsinais-Suomiin pitää ikään kuin taluttaa sisälle, mikä on se viesti, minkä jokainen ehdokkaaksi lähtevä tai pitemmin ehdokkana ollut tai päättäjänä ollut osaa sanoa, niin kun mä luulen, että tämä voisi olla sellainen kaikki toimintalinjat leikkaava ydinlause siellä. Tätä pitää viedä eteenpäin. Mä olen ottanut tuohon Mynämäkeen ajatellen pyörätie ja päiväkoti. No siinä on silloin ajatuksena, että ei tekninen lautakunta vaan piirtele kunnassa niitä pyöräteitä, vaan heillä on hyvä käsitys, minne päiväkoti kaavoitetaan ja rakennetaan. Ja he ovat vielä pohtineet sitten urheilun ja vaikkapa kuntoutuksen kannalta, että miten ne vanhukset tekee sen päivälenkin eri vaihtoehtoisesti ja kuinka se hiekotetaan, niin kuin tämä Petteri Orpokin kaipasi hiekkaa Turkuun. Että ne on myös koko kunnan toimintasektorit läpi. Edelleen, niin kuin tässä on ehkä tämmöinen loppausviesti, että testatkaa koko ajan itseään, että puhutteko vain siinä omassa siilossa ja asiassa, ja sitten sanotaan, että se on teknisen toimen asia. Niin se ei tulevaisuudessa saa mennä monestakaan syystä. Eilen havahduin aamulla, kun katsoin aamu-tvtä, ja tämä Oulussa tapahtumien kulku, joka on sinällään asia, jossa on monta näkökulmaa, mutta kiinnitin huomioon tätä esitystä miettiessäni, että ketä mä katselen ja kuuntelen telkkarissa. Siellä oli just teidän tapaisten järjestöjen ihmiset äänessä. Myöhemmin iltapäivällä, kun olin siellä Arajuhlassa ja kattelin uutisia Facebookista, niin näin, että Oulun kaupungin kunnalliset päättäjät oli haukuttu pystyyn. Ehkä siinä on ajankuvaakin, että joku pitää haukkua. Mutta hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen suhteen ja kolmannen sektorin rooli, niin ne on hyvin tärkeässä roolissa, koska ne on ne ensireagoijat monessa asiassa. Ja kun puhutaan sitä sote- ja maakuntauudistusta ja minne ollaan menossa, niin pitääkö keksiä aina joku loppaustermi, että onko nämä niin kuin ensimmäisen ensitoimen joukot vai mikä sotilastermi kuvaa laajalle porukalle, että mistä on kysymys? Onko ne huoltojoukkoja vai mitä ne on, pioneerijoukkoja? Parpo laitti julkisen ja yksityisen vertailuun. No mä ajattelin, että verrataan vielä muutama rajapinta ja yhdyspinta. Joustavuus, se on täällä tullut. Tämä nopea reagointi. Mutta kun sitä meidän väestörakennetta, Parpo näytti niin, että Turunmaalla on vuonna 2040 jokaista työikäistä kohtaa yksi ikään kuin huollettava. Se huoltosuhde menee siihen rumaan lukuun 100. 50 tarkoittaa, että on kaksi työntekijää ja yksi, joka niiden kahden työntekijän voimin saa rahoitusta. Niin tämä matala kynnys osallistua. Nyt syntyvä tyttölapsi elää todennäköisesti Suomessa yli 100-vuotiaaksi.
Bismarckin aikana siirrettiin eläkeikään, josta oltiin varmoja, että sen ikäisenä kukaan ei enää elä. Matala kynnys voidaan nähdä myös niin, että henkilö, joka on työuransa ja osaamisensa hankkinut, pääsee järjestöjen kautta antamaan parastaan. Ja kääntäen, sen avun tarvitsija saa sen avun sillä tavalla, että kynnys on matala. Ja tämä yksinäisyyteen ja arjen sosiaalisiin haasteisiin vastaaminen, niin ministeri kertoi vaimonsa vanhemmista. Mun kosketuspinta tähän teidän toimintaan on se, että mulla on 88- ja 86-vuotiaat vanhemmat. Asuvat keskenään kotona. Raision kaupunki toimittaa heille palvelut. Ja toisella on aika pitkälle edennyt dementia, mutta hyvä fysiikka. Ja toisella ehkä vanha urheiluura seurauksena on rullatuoli, mutta pää toimii terävästi. Ja kun sitten näitä tekstiviestejä päivän mittaan aina tarkistaa, että on kaikki kunnossa ja 2-3 kertaa päivässä viesteillä ja sitten parilla soitolla varmistaa kahden veljeni kanssa vielä, että on niin kuin läheistuki siinä mukana, niin huomaa, että tässä on sellainen toimintakenttä, jossa tulevaisuudessa varmasti pohditaan täällä olevien järjestöjen roolia. Ja vielä tämän kustannus. Kuinka paljon meillä on yksinäisyyden poistamiseksi sosiaali- ja terveyspalvelumenoja, jotka voitaisiin ihan sillä pysähtymisellä, kohtaamisella, mitä sulle kuuluu? Kuinka sulla menee? Isälläni esimerkiksi on ollut hyvin laaja aktiviteetti ja maailmanpiiri, mutta ikääntymisen myötä niin ne asiat alkaa ikään kuin tiivistymään joihinkin. Ei sinne vaan niin pelmahdeta ja nopeasti kerrota, että missä ollaan taas oltu, vaan siinä täytyy olla paljon pysähtymistä. Hänellä on lappunen ja hän kirjaa Raision kaupungissa kotihoitoon, niin hän on päässyt 24 eri henkilöön, jota sieltä ovesta tulee. Se on Raision tapa ja varmaan hyvä tapa järjestää, mutta varmaan optimitilanne, että se olisi se sama Pauli tai Pirkko, kun sieltä tulisi, ja siinä olisi sitä kohtaamista. Annetaan muiden kuulla. Ei se ole yksin Raisiossa. Se on Pöytyön kunnassakin, että yhdellä vanhuksella vammaiselle käy 5 kunnasta ja ne piipahtaa. Ja tämä vanhus on järkipäässä. Niin sanoo, että olisiko tuon oven pielestä oleva pieni roskapussi vielä. Ei kuulu mun työnkuvalle. Ja seuraava. Illalla menee veli ja se mies kysyy, että kuuluuko veli sun toi toimikuva vielä tulos. Kyllä, tässä on sitä yhteistä viestiä. Ja tässä järjestöjen kyky toimia on aivan ylivertainen. Sen verran vielä sanon näistä, kun ministerikin aloitti, että kuinka tähän sosiaali- ja terveyspalvelun uudistukseen on aikanaan lähdetty, niin tämä ikäluokkien suhde, että jos meillä ei tule sitä keinoälyä, robotiikkaa, uusia keksintöjä, niin viime vuonna syntyneet 48 000 suomalaista, jos ne ammattiurallaan etenevät julkiselle ja yksityiselle, niin ne ei riitä minnekään. Sen takia sen työuran jälkeinen aktiivinen toiminta ja kansalaisjärjestötoiminta mun arvion mukaan on aivan välttämätöntä. Ja luulenpa, että se antaa myös merkityksellisyyttä ja sisältöä sille toimijalle. Mutta nyt tullaan siihen oikeastaan mun esityksen pääkalvoon. Ja painotus on siinä, että nykyjärjestelmästä poiketen me ollaan menossa malliin, jossa maakuntien, ja nämä on nyt niitä yhdyspintoja, roolitukset, tehtävät ja kuntien roolitukset ja tehtävät on samalla tasolla. Tämä valtion ohjaus ja resurssit ja vuorovaikutus, niin tavallaan kun tätä kuvaa katsoo, niin sen nopeasti vilkaisi, että aha, sekä maakuntaan että kuntiin päin. Ja nyt mun on pakko oikolukea, kun mä huomaan, että tämä on aivan mahdottoman vaikea teidän. Ja yhdyspintakysymykset ja palvelut ovat esimerkiksi
täällä esillä olleet HYTE-asiat ja niihin liittyvät tukipalvelut, oppilashuolto, työllisyys, kaavoitus, rakentaminen, joukkoliikenne, Turussa kotouttaminen, elinvoima-asiat, asuminen, erityisesti erityisryhmien asuminen, järjestöyhteistyö, laajasti demokratiaan liittyvä osallisuus ja johtaminen. Ja kun ymmärrän teidän tarpeen niin, että te haluatte rahoituksen suhteen saada selkyyttä, että kumman oven taakse te menette sitten koputtamaan. Onko se niille, jotka on asioineet Mynämän kunnan kanssa, että se on kunnanvirasto, vai onko se tuleva maakunta, se niin sanottu parponvirasto. Niin nykytilanne on varmuudella sellainen, jossa sosiaali- ja terveyspalvelut vaihtuu vuosittain valtavasti. Ja esimerkiksi meidän omalla kunnalla on ollut yli 3,7 miljoonaa heitto vuoden sisällä pelkästään näihin menoihin. Niin se luo valtavan epävarmuuden ainakin kunnan päässä budjetoida rahaa. Oli se sitten 10 tai 20 tai 200 tai 2 tonnia per järjestö. Ja siinä mielessä, että tämä jako on tehty, niin se vakauttaa sen kunnan budjetin ja rahasuunnittelun toimintaympäristön huomattavasti. Orpolle esitin kysymyksen, jos hän täällä olisi, mä sanoisin, että herra ministeri, hyvä, että otitte yllätteen ja pyytämättä kyseiseen puheeseen tämän maakuntaveron. Kysyn vain valtion osuuksista. Orpo vastasi, tarvitaan verotusta. Ja jolloin tullaan siihen peruskysymykseen, että jos on tehtävät, niin missä on finanssi? Ja te olette just siinä laiturin ja laivan välissä, että missä on tehtävät, mitä sovitaan toiminnasta ja missä on rahoitus. Niin ymmärrän hyvin teidän organisoitumisen ja toimen, että te haluatte siihen lopata selkeyttä ja sitten niin, että tulevaisuudessa tämä tilaisuus on, että se selkeästi kuvataan, että näin se toimii. Nyt mä ymmärrän, että teillä on tästä erittäin suuri huoli. No, mitä tässä tarvitaan? Rakenteet. Tämä tilaisuus on mun mielestä yhteistä rakennetta, foorumia. Tavoitteet on kirjattu, on kuvattu. Avoin ja ennakkoluuloton yhteistyöasenne. Täällä oli jossain vaiheessa keskustelua, joka aiheutti tässä eturivissä sit kommentointia, että oli suuri huoli. Ja meillä varsinaissuomalaisilla menee aina enemmän otsa ryppyyn kuin on huoli. Ja sitten siihen haetaan ratkaisua ja kiinnitin huomiota ja annan Petteri Orpolle tunnustukset, hän kyllä aika selkeäsanaisesti kertoi asioita, mutta kiinnitin siihen nimenomaan huomiota, että Petteri sanoi, että mä olen positiivinen henkilö, tämä ratkaistaan. Ja oikeastaan esitän nyt sitten teille kysymyksen, että onko huoli murtamassa teidät ja tuomassa viestintää, että tämä ei toimi. Ja sitten tulee piilokysymys, että jotta tarvitsisi tehdä. Vai niin kuin Petteri siteras Mauno Koivistoa, että jos ei oikein tiedä, niin lähdetään mieluummin siitä, että kyllä tämä saadaan toimimaan. Koska me ollaan kaikki tässä asiassa periaatteessa sen puolilla olevan piimälasin suurimpia markkinoijia. Mitä sille on tapahtumassa? Täyttymässä vai loppumassa ja kaatumassa? En kauheasti halua vetää mitään poliittista hattua päähän, mutta jos alkaa tilanteet vaihtumaan ja hallitukset vaihtumaan, niin kun tätä sotea onkin jo tehty harvinaisen pitkään, niin kannattaisi miettiä, että mistä tilanteesta, jos tulee niin sanottu vaihdos tai on eri kokoonpano, jatketaan. Ja sen verran pitkään itse olen ollut kunta- ja maakuntapolitiikassa mukana, että kyllä tätä sote on aika kauan jo harjoiteltu, että toivon mukaan meidän kaikkien pohjavire on, että nyt olisi aika päästä yksi askel eteenpäin. Mutta se on asenne- ja johtamiskysymys, enkä sano tätä niin, että kyllä täällä on kaikki hyviä, että mitä sitten murehditte. Mutta on äärimmäisen tärkeää, että se, joka on oikeasti huolestunut ja on siellä asiakaspuolella, näkee kasvoja ja ilmeitä ja keskustelua, että me ollaan ratkaisemassa tätä. Mutta se on jokaiselle henkilökohtainen luonnekysymys ja myös jonkin verran päätöskysymys, miten tähän suhtautuu. No sitten, ja olisiko nämä näitä mun loppausvinkkejä, johdon tuki verkostoyhteistyö, se mihin Parpo lopetti, niin mä testautin tätä kirjaustani muutamalle henkilölle ja kyllä sieltä aika hyvin tuli toistensa kommentoijien suusta sama asia. Johdon pitää ymmärtää,
että ne henkilöt, jotka nyt alkaa toimimaan näiden vaikkapa HYTE-asioiden kanssa, sote-asiat, niin ne joutuu toimimaan verkostoissa ja siellä on verkostoja alla. Ja verkostot vaatii vuoropuhelua. Ja mikä ehkä verkostossa on kaikkein tärkeintä, että ei paina sitä omaansa kaikissa asioissa, vaan kuuntelee ja on valmis ikään kuin hahmottaa, että aha, näin. Siinä on sellainen ikään kuin johtamisen ongelma. Että voi tulla kertomaan, että minä haluan seuraavat asiat. Tai niin kuin se poika siinä joulumainoksessa, että hän haluaa uuden föönin ja maljakon ja muut, mitkä hän oli rikkonut. Että se listan oksentaminen on ihan vasta alkua siinä johtamisessa. Se verkostohallinta on se. Ja sitten se, että ikään kuin pystyy tiedottamaan, että tällä rakenteella me toimitaan. Luottamus, selvä juttu. Viestintäosaaminen, koordinaatio. Ja tämä viimeinen on varmaan se puolilla oleva viimelasi. Että kyllä, enpä olisikaan huomannut, että se on noin täynnä. Ja sitten ihan tähän loppuun. Kysymys on rahasta. Voitte lukea myös, että minkä takia Janina pyysi mua tänne näin. Mä arvelen, että tämä on varmaan se pyynnön aivan terävin kärki. Ei pelkästään se, että haluaa kertoa havainnoista ja missä toimii, vaan kysymys on rahasta. Tai niin kuin EU on nyt kovasti pöydällä, niin EU pyytää aina jäsenmailtaan 3 pointtia, jotka voidaan huomioida. Niin tavallaan kysymys on rahassa. Mikä on teidän ensimmäinen asia, toinen ja kolmas? Ja kunta vai maakunta on mun mielestä se toinen kysymys. Kenen kanssa te toimitte jatkossa? Ja kun nyt joudun arvailemaan, minkälaista se on, niin mä luulen, että pääsääntöisesti teidän toiminta tulee säilymään vähän erilaisissa kunnissa, mutta kuitenkin sinne kuntapuolelle. Ja mitä isompi organisaatio, sitä vahvemmin maakunnan kanssa. Mutta tämä on ehkä multa nyt sitten tässä tilanteessa ennustusta. Tulen toimimaan näin, jos on tämä maakuntaura jollain tavalla, niin näin mä ajattelen henkilökohtaisesti. Ja tämä on ehkä Mynämältä teille niin kuin viestinä, että kuntien nykytilanne on huono. Meidän 2 peräkkäisen vuoden vuosikate heilahtaa sote-menojen takia laajasti ottaen 2,5 miljoonaa. Sinne ydinkuntaan jää noin 19 miljoonan toiminnat ja sote-menot laajasti on 33 miljoonaa. Ja se kasvaa 2,5 miljoonaa hyppäyksittäin. Sillä 19 miljoonaa ei enää pysty sitä 33 pitää aisoissa. Ja jos siihen väliin halutaan laittaa järjestöjen rahaa, niin tällä hetkellä kotikuntani pohtii kovasti, että mitkä kaikki asiat pitää laittaa tosi tiukkaan sen 19 miljoonaa osalla, jossa muun muassa näitä järjestörahoja. Sieltä tulee niin kuin varmasti sellainen seinä vastaan, että kunta ei nykyjärjestelmä kovin paljon pysty rahaa jakamaan. Eli nykymallin jatkaminen, niin sote imuroi kaikki rahat. No joo, tätä on toistettu, että teidän rooli on tärkeä. Ja tämä tuottaja-asia, niin siinä olin kyllä kuunteluoppilana, että mitä te olette neuvotelleet Parpon kanssa. Että siinä mielessä tämä asia menee hyvin demokraattisesti. Esiintyjän edellä oleva kertoja kertoo tarkalleen sen nykytilanteen, että missä ollaan. Jotain siellä näyttää olevan auki. Kiitoksia. Joo, kyllä. Kuka nyt haluaisi esittää teille Pekka Myllymäelle kysymyksen tai ajatuksen? Siellä. Mia. Roopet on tarvittava esittää kysymys. Eli tuossa ihan viimeisellä slaidilla sulla oli siitä, että järjestöjen rooli on myöskin olla korvaavana julkisissa palveluissa, mutta ainakaan nykylainsäädännön mukaan, että myöskään avustuspoliitikoiden mukaan, poliittisten päätösten mukaan ei ole mahdollista. Me emme saa korvata julkisia palveluja, jotka ovat kuntien järjestämisvelvollisuuden piiriin kuuluvia. Ja myöskään emme ehkä halua olla roolissa täydentäviä palveluita, vaan myöskin toimia kansalaisjärjestöpohjaisesti tarpeiden mukaan ja myöskin kuntien kanssa kumppaneina kehittää palveluja. Jotenka ehkä nyt pikkasen puuttuisin tähän toisiksi viimeisen valvontaan.
Joo, siltä osin myönnän kyllä, että tämä oli mulle epäselvää rajapinta, että kuinka se kirjataan, ja se on mulle nyt sitten uutena oppina, että tiedän nyt enemmän, korjataan sitten tuonne esitykseen. Tässä on se eri, jos me tuotetaan paljon myyntiin, niin voidaan olla täydentä ja voidaan olla poitavaa, mutta silloin kun saat steja rahaa, niin se on näin. Joo. Kiitoksia.